huomenta. Tänään ollaan oltu reissussa 2,5 viikkoa. Tiedättekö joskus, kun on tällainen pitkällä matkalla, niin jossain vaiheessa vaan yksinkertaisesti tulee ihan järjetön matkaväsymys. Ja mä luulen, että meihin iski se tänään. Nimittäin me ollaan siis koko aamun riidelty. Yö oli aika kauhea, nukuttiin huonosti. Ja jostain syystä siis nämä 140-senttiset sängyt on niinku aivan peestä. Siis kuka on mennyt keksimään 140-senttisen parisängyn? Se on niinku, se ihminen on varmaan vihannut lapsiperheitä ja halunnut jotenkin kostaa lapsiperheelle jotain. En tiedä. Koska siis eihän niinku 140-senttisessä sängyssä vaan yksinkertaisesti pysty lapsiperhe nukkumaan. Koska lähtökohtaisesti aina joku tulee yöllä sun väliin. Ja niin kävi tänäkin yönä, ja tänä yönä sitten tuli vielä pissavahinkokin, ja sen seurauksella, että yö oli siis ihan kauhea katkonainen, ja tosi aamulla kaikki tosi väsyneitä, ja tietenkin me ollaan menty vielä ihan sairaan myöhään täällä nukkumaan, koska täällä vaan aikataulut on semmosia ihan skitsoja, että syödään tyyliin 10 illalla, tai pahimmassa tapauksessa 11:30 illalla yksi ilta, oltiin meidän frendeillä, me mentiin sinne 9:30. Ja mä ajattelin, että vitsi, jes, me mennään sinne 9:30. Eli se ruoka on vihdoin valmis, koska tosi usein me mennään just 8 tai jotain ja sitä ruokaa aletaan vasta tekee. Mutta me mentiin sinne 9:30. Niin arvatkaa mitä? Sitä ruokaa ei oltu vielä edes ostettu. Ne lähti kauppaan sillä hetkellä, kun me tultiin sinne. Niin mun mies ja ne sen frendit, ne lähti kauppaan ostamaan sitä ruokaa, mitä ruvettiin sitten tekemään. Loppujen lopuksi lapset söi 10:30. Ja me aikuiset syötiin 11:40. Ja sitten me oltiin kotona 1:00. Ja siihen asti lapset leikki. Ja Rusia nukahti sitten autoon, mutta Ronia sitten lopulta jakso loppuun saakka kotonakin. Ja silloin oli itse asiassa kotona vähän vaikeatakin nukahtaa vielä. Se meni niin kuin niin ylikierteille. Mutta sitten meidän lapset nukkuu sillä 9:10 aamulla. Mutta silti se on aika vähän, se on vain 9 tuntia tai 10 tuntia. Eli jotenkin jos ne nukkuisi sitten 11 tai 12, niin viime kesänä ne nukkui. Mä en tiedä miksi se tänä kesänä jostain syystä ei nyt ole mennyt siihen ihan samanlaiseen moodiin, että sitten ne kuitenkin herää vähän aikaisemmin. Mutta joka tapauksessa tämä aamu oli kauhea. Jotkut aina sanoi, että meidän lapset on aina niin iloisia, me ollaan aina niin iloinen perhe. Niin joo, lähtökohtaisesti näillä videoilla me ollaan iloisia, iloinen perhe. Ei me hirveästi kuvata tänne niitä meidän raivokohtauksia tai riitelyjuttuja, koska ei sillä hetkellä tee mieli ottaa kameraa esiin. Mutta joo, kyllä meilläkin riidellään ja raivotaan ja huudetaan ja itketään. Ja, et ihan tämmönen niinku normimeno täälläkin on. Tänään sitten tää eskaloitu siihen, että piti lähteä avuelolle syömään nyt lounasta. Ja oltiin sovittu, että papa lähtee tyttöjen kanssa sinne ja mä saan olla kotona hetken yksikseen, kun en ole 2,5 viikkoa ollut yhtään yksin kotona. Ja mä haluaisin seuraavaa videoakin alkaa editoimaan ja se on vähän vaikeaa välillä, kun on kaikki kotona, niin silloin ei saa sillä keskityttyä siihen videoedittiin. Ja muutenkin muutama muu työhomma pitäisi tehdä. Ja niin, sitten tämä niinku eskaloitu sit siihen, että et Lucia vaan yksinkertaisesti sanoi, että hän ei lähde. Hän ei mene avuelolla luo. Ja tietenkin me oltiin osa, että totta kai sä meet. Ja tuli hirveä paha mieli avuelan puolesta. Et kun ne näkee kuitenkin vaan kerran vuodessa. Mutta Lucia vaan itki ihan siis sellainen niin kuin sydäntä raastavasti. Ja hän ei mene ja hän ei halua mennä. Ja sitten loppujen lopuksi sitten siinä syliteltiin ja juteltiin ja jossain vaiheessa 1,5 tunnin raivareiden jälkeen hän rauhoittui ja sitten mä sain niinku todellisen syyn selville, niin todellinen syy on siis se, että häntä pelottaa nämä tervehtimistilanteet. Ja se oli jotenkin niinku älyttömän liikkistä ja sellainen säälittävääkin, kun hän pelottaa se, kun kaikki hyökkää yhtä aikaa hänen luokseen. Ja haluu pussata ja halata. Ja tietenkin ihmiset täällä tarkoittavaa hyvää, mutta kun ei meillä Suomessa ole siihen totuttu, vaikka meilläkin siis tosi paljon pussailla ja halaillaan ja meidän kotona, niin silti ei se niinku mitään verrattuna, mitä täällä ollaan. Ja sitten se niinku tavallaan kova äänisyys ja semmonen, niin se on vaan yksinkertaisesti meidän pikku Lucialle liikaa. No, loppujen lopuksi hän päätti sitten kuitenkin, että hän lähtee avuelalle. Toki siihen tarvittiin pieniä lahjomiskeinoja,
tällä kertaa luvattiin, että tytöt saa uudet barbit. Mä tiedän, mutta siis joskus on vaan pakko mennä tällaisilla keinoilla, koska ei me nyt voitais voinut jättää menemättäkään sinne avuelolle ja avuelolle. Ja loppupeleissä, kun ei ole kyse siitä, etteikö tytöt haluaisi olla niiden ihmisten kanssa, nehän rakastaa niitä ja on odottanut tosi paljon, että näkee. Mutta sitten se vaan niinku, se kulttuuriero tuli nyt tässä vastaan. Tervehtiminen voi olla äärimmäisen pelottavaa täällä Espanjassa, vaikka olisi puoliksi espanjalainenkin. Tämä oli taas hyvä muistutus sit myös tällä äitinä, että yleensä sille raivokohtaukselle on aina joku perimmäinen juurisyy, eikä se ole vaan ihan huvikseen tehty hommeli. Mutta tällaista, kun joku tuolla kommenteissa kysyi videossakin, ekan videon jälkeen, että tuleeko meidän lapsilla koskaan sellaista shokkia täällä Espanjassa näistä erilaisista tavoista, niin tässä on hyvä esimerkki siitä, että kyllä, joo, tulee joskus shokki, ja nyt se shokki tuli. Ja myös matkaväsymys iskee, ei tämä kuukauden täällä ole, vaikka tämä on ihan ihanaa, niin ei tämä myöskään ole pelkästään sitä semmoista ylitsepääsemätöntä superihanaa oloa koko ajan, vaan kyllä täälläkin arki tulee vastaan ja pyykkikone rullaa koko ajan ja siivota pitää hulluna ja mun mies saa aina täällä semmoisen siivouskompleksiin, kun siis sen mutsi meidän avuella siis siivoo joka päivä useamman kerran heidän kotinsa ja luuttua aina ruoan jälkeen heti ja sitten jostain syystä mun miehellä tulee täällä aina, itse asiassa se on iän myötä pahentunut, hänellä tulee täällä aina semmoinen vastaavanlainen siivoushulluus, eli hän siis käytännössä lakasee ihan koko ajan, luuttua ihan koko ajan ja se on siis ihanaa, mutta sitten samalla se on tosi ahdistavaa, kun itse ei haluaisi käyttää aikaansa siihen. Ja myöskään mä en edes ei tehdä mitään, koska sehän on ehtinyt jo siivota kaiken siinä vaiheessa, kun mä niin kuin ehtisin aloittaa edes. Se liittyy kans vähän tähän kulttuuriin. Tänään meillä on kylässä meidän ystävillä Margaritalla, Akulla ja Pablolla ja Analla. Ne on kutsunut meidät syömään niiden luokseen tänne niiden kotiin. Ja täällä on tämmönen ihana patio, missä niiden isä grillaa. Ja lapset on taas syömässä ensimmäiseksi ja sitten vasta aikuiset. Täällä on meidän pikku Anna. Anna, eli hola. Hola, Anna. Hola. Hola. Anna on 2 vuotta. Tiene hambre. Ja sitten on Pablo. Pablo on sama ikäinen kuin Lucia. Hola, Pablo. Ironia y Lucia, ¿dónde estás? Y aquí Margarita. Hola. Margarita on Lucian kummitäti. Lucia ristittiin täällä Espanjassa, niin Margaritasta ja Augusta tuli Lucian kummitäti ja kummiset. Lucia! Missä sä oot? Lucy! Kuku! Tuuks sä syömään sieltä sun kasitasta? Mitä ei tätä on? Mikä? Ei mikään. Tuu syömään! Näytä minkä hienoin barbin sain Margaritalle kuin lahja. No se... Mitä? Sillä on maskotti. Ja se osaa niinku lentää. Lapset syö ensin. Tää on tyypillistä tämmöstä chiclanolaista empanadaa. Eli täällä on siis taatelia, juustoa ja kinkkua sisässä. Se on tosi hyvä. Sitten on saladilla russa. Eli venäläistä majoneesisalaattia. Jättikatkarapuja. Me ollaan nyt syöty tätä ihanaa herkkuruokaa ja sillä välin tytöt on hävinnyt Pablon kanssa jonnekin. Mennään Anna katsoa missä ne on. Mites täällä niinjas? Mä oon ve. Anna. Adiós, Pablo. Adiós. Muchas gracias, Dodo. Adiós. Adiós. No vaan puhuittekin espanjaa ihan itselleen. Niin, puhuitkin. Mä en kuulin. Mä en edes tajunnut, kuka espanjaan ei ollut mukaan. Mä vaan puhuin. Eikö se ollut kiva? Joo. Ja Luciakin puhuu espanjaa. Pablon kanssa. Niin. High five, Lucy. Heti mä osasin puhua. Niin.
Tää on hienoa. Nyt mä opin puhumaan. Vitsi, noi on kyllä maailman ihanimpia tyyppejä oikeesti. Vaikka meillä ei ole yhteistä kieltä, niin aina on puhuttavaa. Ja aina keskustelut on tosi hyviä ja syviä ja semmoista niinku ei yhtään semmoista pinnallista. Siis joka kerta tulee semmoinen olo, että jos me asuttais täällä, niin Alku ja Margaritan kanssa me haluttais hengata mahdollisimman paljon, koska ne on ihania aitoja ihmisiä ja joka kerta, vaikka ei yhteistä kieltä, niin pääsee tosi syvälle keskusteluun. Niin ja sitten tietenkin Ronja ja Lucia on onnellisempi, koska Margarita lellii ne aina pilalle kaikkien barbejen ja muiden lelujen kanssa. Herkkujen! Ja herkkujen. No tää nyt jokaisessa paikassa on niin paljon herkkuja, ettei mitään raja. Lapsilla varmaan tippuu hampaat, kun me tullaan täältä kotiin. Tänään on myös suuri päivä, nimittäin meidän pisinä on vihdoin auennut. Joka tarkoittaa, siis tää tapahtui päivän myöhemmin kuin piti, koska ensiksi oli joku moottorivika täällä uima-altaassa, mutta nyt se on vihdoin auki. Ja me ollaan tietenkin täällä. Ja tää on aivan ihana tää pisina-alue, kun tää on tämmönen vähän niinku tämmönen pikku puutarha samalla. Onko se lämmin se vesi? On! Mä meneekö tänne syvälle? Tämmöstä tänään. Kiitos kun katsoit tän videon. Ja Los Fernandes Espanjassa täällä me jatketaan oloa ja eloa. Nähdään taas ensi videolla. Kuulkaas. Adios amigos. Laittakaa peukkuu, muistakaa tilata kanava ja kertoa kaverille, ketkä katsoo Los Fernandes Espanjassa vlogia.